Seuraavaksi esitellään laukkuun kasattu retkeilyvarustus. Kyseessä on veneretkeilyn tarkoitettu kokonaisuus, joka ei siis missään nimessä sovellu vaeltajille. Laukkuja löytyy kaksi, joista tänään esitellään pienen teltan sisältävä kokonaisuus. Toisessa laukussa on ison kotateltan peruskalusto. Laukkuina toimivat varustelekasta muutama vuosi sitten hankitut hollantilaiset 75 litran keikkalaukut. Kyseistä laukkua ei enää näy olevan varustelekan valikoimissa. Katsotaan ensin mitä tuo kassi on syönyt, eli tässä on laukku, josta löytyy majoitukseen tarvittavat tavarat. Siinäpä ne on tärkeimmät, eli teltta, retkisänky, makualusta, makuupussi, telttapiilat, rettituoli ja sammutuspeite. Kaikki menee samaan kassiin ja bonuksena siellä oli vielä kattila, jolla sitten keitellään evästä. Lähdetään pystyttelemään tukikohtaa ja samalla esitellään noita tavaroita tuossa jollakin tavalla. Okei, telttana on Luxen Minipeak XL. Perus, sanotaanko, edullinen yhdestä. Maksimissaan 3 henkeä, jos sisäteltä jättää pois, niin siinä on se, mitä tämä teltta antaa myötä. Ei ole mitenkään kallis ja sitä myöten tietysti laatukaan ei ole kaikkein parasta, mutta on toiminut ihan hyvin hintaansa näin. Erittäin yksinkertainen pystyttää. Tästä teltasta löytyy hyviä videoita Taival Outdoorsin kanavalta, jos joku haluaa tarkemmin katsoa, niin sinne sitten. Noin, siinä on nyt sisätelttäkin paikallaan, eli sinne syntyy yölle viiva kahdelle hengelle ihan mukava majoitustila. Toiselle puolelle voisi laittaa kamina, mutta se ei ole nyt tällä reissussa, tässä reissussa mukaan. Niin, seuraava on Nature Hiken retkisänky ostettu Eeville verkkokaupasta omilla rahoilla, niin kuin kaikki muutkin tavarat, mitä tässä nyt näkyy. Tällä on yritetty tavoitella riittävää laatua ja edullista hintaa. Tässä näkee tämä näiden kahta versiota. Toinen on semmoinen nivelletty tämä kiinnitys, niin sen saa helposti tässä. Joutuu kyllä nujuamaan. Mutta sen jälkeen, kun ne on paikallaan, niin tuote on kyllä hyvä. Seuraavana sitten makualusta. Expedin Synmatti 9LV. Eli tää ei ole niitä kaikkein kevyimpiä versioita, koska tässä on sekä pituutta että leveyttä riittävästi. Vene on tähän asti jaksanut kuljetella kyllä. Menee pieneen tilaa, ei nyt ihan älyttömästi kyllä paina. Ja on kestänyt jo yli 8 vuotta. Sitten jos ei jaksa tai viitti pumpata hullun lailla, niin on näitä pieniä pumppuja. Suosittelen.
saadaan tämä alku lähtemään tästä napakasti. Ehdottomasti suosittelen noita pumppuja. Sama hoitaa kumikanootit ja suppilaudat ja muutkin. Näillä käsipumppaussysteemeillä niin menee kyllä aikaa sama asia hoitamiseen. Ja nämä pumputhan tulee tällaisissa näppärissä paketeissa. Ja sitten seuraavaksi makupussi. Kumuluksen talan nollaan asti hyvin pieneen tilaan menevä kevät, kesä, syksy pussi. Eli Little Line 400. On ollut mulla 8 vuotta ja erinomaisen hyvä pussi. Ainoa huomioitava, ei yli 175 senttisille ja mielellään semmoinen normaalipainoinen. Eli muuten tulee ahtaat tunnelmat, kun tämän vetää se kiinni. Ja sitten viimeisenä onkin enää se retkituoli. Taisi olla Light in the Box -verkkokaupasta. Niin, keittohommelut hoituu, varsinkin jos on joku metsäpalovaroitus, niin ihan piilteimmästä ostetulla kaasukeittimellä hoitaa sen tehtävä erinomaisen hyvin. Sitten sekä lämmityksen että ruoanlaitto on tällainen Spreekeekin, vähän niin kuin turbotrangia. Origo 5100 löytyy netistä. Sillä saa tiukan paikan tulleen vaikka isolla pannulla tehtyä, niin paisteltua harrifileitä, jos siltä tuntuu. Samoin aamulla tulee siinä näppärästi niin vedet, jos ei halua käyttää. Samalla teltasta häviää sitten niin aamukosteudet ja koleudet. Eli nämä kaksi on täälläkin käytössä aamuisin. Veneretkeilijän kannalta tällainen retkikassi on hyvä ratkaisu. Kaikki tarvittava tavara on helppo säilyttää autotallissa ja reissuun lähtee aina kaikki tarvittavat tavarat mukaan. Tukikohdan pystytyskin on helppoa, kassi vaan kankaalle ja toimeksi. Jos jonkin tavaran suhteen heräsi kysymyksiä, niin niitä voi sitten esittää kommenttikentän kautta. Videon kuvauskenttään olen pyrkinyt kokoamaan linkkejä esiteltyihin tai vastaaviin tuotteisiin. Kyseisiä tavaroita saattaa toki löytyä muistakin verkkokaupoista.